Alas. Nouse, nouse! Raju potku ylös. Hyvä, ylös nyt oli hyvä. Ja alas. No niin pojat, tänään on maksimipäivät, niin Lenni tuossa nykäs nyt maksimit, niin meinaatteko rikkoa Lennin tuloksia suhteessa omiin ennätyksiin? Joo. Mitä sanoo Hugo? Joo, ehkä. Mitä sanoo Elias? Joo, kevyesti. Kevyesti? Joo. Hyvä. 5 kiloa pää. Ja siinä on jo rautaa. Ei ole vielä tämä illan maksimi, mutta katsotaan. Hyvä. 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 Ja alas. Hyvä. Oi. Ja alas. Hyvä. Hyvä. Pidä. Hyvä, pipiä! Hyvä. No niin, täysin. Pidä! No niin Kaitsu, saako Hugo tuon 50? Ei. Eikö saa? Elia, saako Hugo 50? Saa. Kevyesti? Joo, kevyesti. No niin Hugo, saako se 50? Hyvä. Kun vetosin hän! No niin, täysiä, kakkosveto. Täysiä. Kunnolla kyykky. Kunnolla. Korkeasse. Pidä! Hyvä. Joo. Hyvä. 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 Oi. Niin. Ylöspäin se rauta. Pidä. Hyvä. No niin.
Aa, ylös, ylös, ylös. Hyvä. Pidä, pidä. Hyvä. Ja nouse, nouse, tule, tule ylös. Hyvä. Ja nouse. Hyvä. Aju potku. Aja. Ja nous. Hyvä. Rintakehä isoksi. Hannolla. Täysin ylöspäin. Joo. Pop, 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 pop. Hyvä. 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 Hyvä, nyt oli. Oo, hyvä. Niin. Pidä, pidä! Hyvä, Saara. Oli. Nyt. Hyvä. No justi vielä loppuun. Ja nyt siinä asettelet levyt ja sitten siinä keräät semmoista henkeä ja nyt ei muuta kuin taas samalla lailla. No niin. Hyvä, Saara. Hyvä. Ja viet vaan loppuun saa kätilöitä. Taas tanko kundiksi. Ja nyt ei ole mitään hätää. Nyt on mennyt vasta 10 sekuntia, on 10 sekuntia aikaa vielä. No niin, viimeiseen kaikki. Viet loppuun saakka. Hyvä. Oi, hyvä. No. Kaikki vaan.
Minä pidän! Nyt pidä se hallitse. No niin, hyvä. Ja tiputa vaan. Noin, ja sitten parikymmentä sekuntia. Ja sitten ottaa uudestaan. Okei, ja seuraava. Nyt voi olla nostaa. Loppuun saakka vai? No niin. Hyvä. Pidä. Hyvä. Hyvä. Ja nousi. Hyvä. Potki. Sieltä pysyy. Hyvä. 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 Nyt kaikki vaan loppuun saakka. Hyvä. Oi.
Ja heti kyykystä ylös, joo. No nyt potkaset. Okei, pidä. Oi, hyvä. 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 Työnnät jaloilla, kädet rentona. Ja ylös, ylös, ylös. Hyvä. No niin. Ja pidä. Hyvä. Niin, kaikki. Oi, oi, ylös, ylös, ylös. Ja nyt kädet rentona. Alusta saakka tasa sata lasissa. Niin, hyvä. Ja. Hyvä. Oi. Kaikki vaan. Loppuun saakka. Hyvä jaksaa. Se on hyvä tekee. Hyvä. Palaa vaan. Pysäystä. Hyvä. Saa ylös. Hyvä. Noin, hyvä. Mastina. Ja ylös, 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 ylös. No niin, nyt työnnät sen. Kunnon potku sinne. Ylös, ei eteen, ylös. Kunnon potku sinne. No, hyvä. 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 Ja kaulalle tanko. Siellä. Hyvä. Ja. No nyt on aivan erilainen työntö. No. Oi, tulee. Nyt on hyvä ja sillä kaulalle.